Kovin on verkkainen tämä maisema. Olikohan se Engden, en muista mikä oli paikka nimeltään, missä tuossa äsken lähdin. Olin siellä syömässä. Ja nyt suuntana on sitten Narvik. Ja ainakin nyt kartan mukaan tie loppuu siellä välillä kesken. Ja katsotaan nyt, millä sen vesistön yli pääsee. Mutta kuten tästä nyt näkyy, niin kovin erilainen tämä maasto on täällä kuin siellä Lofoteilla. Tiet ovat suhteellisen hyväkuntoisia. Vuorille ei tarvitse kiivetä. Paljon on ollut tunneleita, joiden läpi sitten ajellaan. Lämpötilaa ulkona oli tuossa äsken kun pysähdyin, oli 18, mutta nyt se näytti vähän laskevan siitä, mutta aurinko paistaa ja todella lämmintä on.